Ota tästä. Siellä on noin. Näin. Mentiin. Kyllä. No niin sit kun on 80 slottia kerätty, niin me voidaan tehdä Täällä päin oli hampuskin aika paljon. Mulla on tää haulikko. Mikä haulikko? Joku tämmönen puppu-haulikko. Se on aika arvokas. Se on 30 HQ. No, niin jo. Tässä on kohtia. Tuu tänne päin. Täältä yleensä löytyy sulle. Mä Paljon sulla on haulikammuksia? 8. Ei se meinaat niille rätkiä jonkun maa. Ne jos lähelle tulee tai susi tulee, niin sit mä voin ampua sen. Hei, tapaaks mä ton suden? Ei kun ton possu. Ei, sitä ei tapeta haulikolla. Mä oisin vetänyt sitä bovilla, mutta Eikö sä nylehkää tätä? Voin mä nylkeen. Sillä mä metästä eläimet niinku bovilla. Mut sit jos... Tuolla pelaaja alhaalla. Tuolla alhaalla näkyy pelaaja. Oota mua. Näetkö? En oo Näetkö sä siellä. Tuolla. Refuu tuota paseja. Näetkö? Joo. Mennäänkö me? Oota, me ei tiedä kumman niitä on. Mentiin. Rynnä päin. Oispa fleimi. Rynnä päin. Meni sinne taakse. Ei oo rynnä päin, rynnä päin. Mene vasemmalta, mä menen oikealta. Tää on väärin päin nää seinät, mikä idiootti. Meni sisälle. Sillä ei oo lukkoa, ei kun on. Se on koodilukko. Puusta ylös. Jätä. Oota. Se. Mä ohi tätä ovea. Oota, älä mene vielä. Miten ylös pääsii muuten? Miten sinne pitää tehdä, et pääsee? Ei vittu, mä tipuin tänne. RIP. Mä tipuin. Tuu boostaa mut. Oota. Mä katon missä se on näistä. Tuu boostaa, se on siellä sisällä. Tuu boostaa. Miks? Tuu boostaa. Sun kamat tänne ja killaa. Ei kun mulla on ruuat täysin, tuut sä boostaa mut. No niin on mullakin ruuat täysillä. Tuu boostaa mut nyt. Tuu tänne! Nopee! No niin, heit sun ase. Ja kaikki sun kamat. Heitä kaikki sun kamat. Sit ota koto yksi elkku. Okei, missä se chestissä se on niinku? Se on siellä yläkerrassa. Ei mulla oo koodeja sinne. Killa itses. Joo, kiilosin. Elikkä niinku onks se tämän uunihuoneen katolla? Ei, kun meidän luolabeissa. Miten sinne ylös pääsee niinku? Ei mitenkään, tuu vaan tänne. Tuoks mä tältä mitään? Älä. No hatchet, jos hyvä tuo, niin me päästä siitä seinästä läpi, mutta Eihän me päästä, kun toi on kiviseen. I'm coming. La. Väli. Opiks sä siinä katolla? Jaa. Haluuks sä hyvän pyssyn? Mä toin tämän SMGn tänne. Miks? No et tii. Täs. Kiitos. Hop. Ota tosta, niin saat vittu helatkin. Ota se haulikko itsellesi. Hop. Osuuks se suhun?
Joku ampuu. Ampu. Joku ampuu täällä. Kuoli, mä sain sen. Joo, hyvä. Se tuli pihalle sieltä. Ei tul... What? Täällä oli Luut. luuttia. Luuti. Täällä oli melkein yli 300. Täällä oli C4 granaatteja. Täällä oli melkein 400 hammoa. C4. Joo, oli C4. Sit sillä oli yli... Lait tohon ove. Lait ovenkin. Mikä tän nimi on? Tää on joku Sothel Charge. Ei kun tää on Sothel Charge blueprintti. Neili. Mä Mennä- craftaanko mä se? Ei. Mennään kotiin. Luutin loppuu. Joo, ei sillä jäänyt mitään. Ei sillä jäänyt muuta kuin armorit. Sillä oli pikkusen muuten ammoa. Kivasti leaseri. Mitä sä heitit pois? En mä heittänyt mitään. Mikä tohon tippu? Ei se tippunut mitään. Kato nyt se niinku... Tuoteili. Haluatko sä nähdä mitä mä löysin? Oota, mennään himaan. Tuli vaan päin. Silloin mä sain 3 vaterkoa. Ne turpat.